pääsitte onnittelemaan. Kiva, kiitos. Oho, vaude, mikä leivos vielä. Vaude, tytöt muisti mun synttärit. Tänään mulla on synttärit. Toi mulle kermaleivoksen. Tosi, tosi hieno ja makea. Mut saisko tosta vielä paremman? Onneksi oli näitä karkkeja aina mukana. Jos mä laitan tämmösiä siihen, niin se on vielä parempi. Joo, tommoset siihen. Ton mä laitan tohon. Ja yksi tonne. Noin ja ton mä laitan vielä tohon. Noin. Nythän se on tosi paljon paremman näköinen. Ja makeamman näköinen. Jes. Vaude. On muuten hyvän näköinen. Ai että on hyvän näköinen. Ai niin. Joo, se Ben TV. Moi. Viime viikolla 3 perussuomalaisten kansanedustajaa sai ryhmältään varoituksen. Tämä vie tämänkertaisen teeman käsitteeseen ryhmäkuri. Siitä on paljon vääriä ja jonkun verran myös tietysti oikeita käsityksiä. Ennen kaikkea hallituspuolueiden kohdalla on kyse hallituspuolueiden keskinäisestä yhteistyöstä ja luottamuksesta. Eli kun puolueet menevät hallitukseen, ne päättää yhdessä hallitusohjelmasta, ne valitsee omat ministerinsä ja ne sitoutuu yhteistyöhön. Ne ei sitoudu yhteistyöhön pelkästään hallituksessa, vaan itse asiassa myös täällä eduskunnassa. Eli hallituspuolueiden keskinäinen yhteistyö ja hallituksen luottamus edellyttää sitä, että hallituspuolueiden eduskuntaryhmät lähtökohtaisesti yhtenäisesti tukevat hallituksen politiikkaa. Jos ei näin olisi, vaan että eduskunnassa enemmistöt määräytyisi täysin satunnaisesti, niin silloin hallitus olisi eräänlainen tämmöinen sanotaan lakilinko, joka lähettää lakeja eduskuntaan ja sitten ne ajautuu täällä vaihteleviin enemmistöihin ja niillä sitten päätetään. Ei siinä ole mitään mieltä, koska hallituksen esitykset on kompromisseja, niin miksi kannattaa vääntää viikkotolkulla, joskus jopa kuukausitolkulla hallituksessa, saada aikaan kompromissi, jos se kuitenkin täällä eduskunnassa lähtee ajelehtimaan ihan muilla enemmistöillä. Ja sen haluan vielä sanoa, että ei tuo ryhmäkuri tällä ymmärrettynä, ei se ole vastoin perustuslakia, koska viime kädessä kansanedustaja sitoo vain perustuslaki, oikeus ja totuus, mutta ryhmillä on omat säännöt. Mikään ei voi pakottaa esimerkiksi jotain eduskuntaryhmää pitämään jäsenenä jatkuvasti sellaista edustajaa, joka äänestää aina omaa ryhmäänsä vastaan. Joo, tänään keskiviikkona täällä eduskunnassa on kiistelty alkoholilakiuudistuksesta. Media kertoo, että hallituspuolueet, ennen kaikkea keskusta toisella puolella ja kokoomus ja perussuomalaiset toisella puolella, hakevat kompromissia alkoholilakiesityksestä. No itse asiassa kokoomuksen näkökulmasta tästä ei ole kyse. Nimittäin yli vuosi sitten hallituspuolueet täällä eduskunnassa neuvottelivat eduskuntaryhmien kesken ja silloin yli vuosi sitten löysimme kompromissin näiden 3 hallituspuolueen kesken siitä, miten alkoholilakia pitää uudistaa. Sen jälkeen kaikissa 3 eduskuntaryhmässä hyväksyttiin se kompromissi. Keskusta tosin äänesti, mutta kuitenkin enemmistöllä hyväksyi. Näin ollen kokoomuksen näkökulmasta näinä päivinä ei neuvotella kompromissista, vaan neuvotellaan siitä, tai itse asiassa keskustellaan siitä, että pidetäänkö kiinni siitä, mistä on kerran jo vuosi sitten sovittu. Tästä on kyse. Eli meidän keskinäinen yhteistyö, meidän keskinäinen luottamus edellyttää sitä, että se, mikä on yhdessä sovittu, siitä pidetään kiinni ja siltä pohjalta asiaa viedään eteenpäin. Tämä oikeastaan tällä kertaa. Moi! Vautsi. Oh, nyt mentiin.